Terve taas. Tässä ollaan Nelostiellä menossa kohti Himosta. Meillähän on siellä Moto Adventure Daysin Scout-päivät menossa. Ensimmäiset ja ahkerimmat on siellä ollut jo eilen paikan päällä ja ajelemassa, mutta itse ei päässyt silloin torstaina sinne, joten nyt perjantai-aamusta kello pikkusta vaille 7, niin ollaan tässä ajelemassa kohti Himosta. Ja kuinka hienoa tämä tekniikka onkaan. Mikrofoni loppu toimimasta tässä kohtaa. Kovasti tuossa 4 minuuttia selitin jotain, en yhtään muista mitään. Mutta ei se mitään. Lähdetään katsomaan, mitä sitä Himokselta löytyy. No niin, sitä on Himokselle päästy ja pyörät pakattu ja kamat vaihdettu päälle ja eiköhän me lähdetä tankkaamaan tuohon Vatalahden ST1 ja sitten vaan reitille siitä. Lähdetään katselemaan, mitä sieltä löytyy. Sitähän lähdetään sitten katselemaan. Punainen 3. Tää oli mulle tosiaan määritelty semmoiseksi vastuureitiksi, että mun pitää tästä jonkunlainen kuvaus tehdä teille osallistujille, niin katsotaanpa mitä tästä saadaan aikaiseksi. Mä nyt seurailen tätä reittiä tuon Jämsää ja sen jälkeen siinä mä käyn tankkaamassa ja sen jälkeen jatketaan sitä reittiä sitten eteenpäin. Täällä kyllä on jatkuvasti rakennushommat menossa, että ei ole hiljenemisen merkkejä kyllä näkyvissä. Mökkejä tulee siihen tahtiin tähän joka suuntaan. Että on täällä vaan maisemat. Heti kun kattelee tästä näin, niin kyllä heti niinku sielu lepää. Siitä mä tykkään täällä kyllä ajella, että tää on tämmöstä todella hienoa tää maisema. Mistäs toi? Se seuraa ajosuuntaan. Ja tosiaan nyt on tarkoitus katsoa, että kaikki tiet on sallittuja. Meitä löytyy täällä luvat, jos on ajokieltoa, esimerkiksi sitä vain tieosakkaille ja muuta. Niin pitää löytyä sitten luvat sille, että siitä voi ajaa, jos halutaan ajaa. Ja mullakin on tuossa laukussa nyt sitten noita lupalappuja ja kynät mukana, että jos sellainen tilanne tulee, niin voin joltain kysyä lupaa, jos semmoinen tienpätkä tähän on sattunut tulemaan. Oho, siinä on töissä. Tossakin täytyy olla autossa jo ihan hyvä maavara, että tosta pystyy ajamaan. Ja täällä muutenkin aika röykytystä on tiessä ja oli tullut tuosta uraton sateen jäljiltä. Niin. Oho. Kyllä mielenkiintoinen pätkä. Nyt kun muistelee, niin ei ole kyllä mitään muistikuvaa tällaisesta, että olisin ajanut viime vuonna, mutta se ei ole ihan ensimmäinen kerta, että omat muistikuvat on lähellä nollaa näissä hommissa. Hyvä, että muistaa oman nimensä, niin saati sitten mitä reittejä on ajanut. Jos ei niitä ole ajanut vuoteen, niin on jo unohtanut kaiken. Tämäkin
ei ole liian pehmeä, niin siinä mielessä niinku helppo ajaa. Mä just katsoin vaan pitääkö mennä tuosta vai tästä suoraan vaan. Tässä on tän 3 hankalin kohta. Tämmönen kivikko, että tähän on tässä 100 metriä, 150 metriä. Tuossa vieressä saattaa mennä kanssa reitti mitä pääsee. Tai sitten tosiaan täältä mistä tultiin, niin pääsee kyllä takaisin, että tämä voi kiertää, jos tuntuu ylivoimaiselta. Ei tarvitse ottaa ressiä siitä. Mutta tosiaan tässä itse viime vuonna tuli kellahdettua ja se kello hukkui tuonne noin, mutta jos tällä vuonna ei päästä, tai jos tänä vuonna päästään ilman kaatumista, niin sehän on hyvä. Mutta tosiaan tämmönen pieni kivikko tässä on ja otetaan pikkupätkä tätä ja ei ihan kokonaan kuitenkaan. Tässähän on tosiaan tärkeä se, että jonkunlainen momentumi pysyy päällä ja katsoo tonne eteenpäin ja antaa se pyörä pomppia siinä silleen. Kyllä se näette, tässä ei niin iso kiveä ole, että se ei tosta yli menisi toi rengas. Varsinkin jos on 2.1 edessäkin, niin ihan hyvin nousee näitä kaikki kivien ylittä. Yritetään sille tosiaan etäisyyden kauempaa katsoa sitä, että mikä olisi semmonen optimaalinen reitti. Sitten vaan mennä siitä suurin piirtein. Se ei ole niin tarkkaa. Kyllä tässä hiensaa pintaa. Niin kuin viimeksi. Katsotaanpa miten käy. Tästä on porukka mennytkin jo. Oho, jalka ei osunutkaan siihen. Tästähän pitäisi mennä vauhdilla ylittää, mutta tosiaan tuota pystyy kiertämäänkin ja tätähän ei tiedä, onko tätä tässä enää sitten silloin kun tullaan tänne seuraavan kerran. Täällä on tosiaan, tuossakin on joku jo katkonut noita vähän se. Tää on ihan mukavaa pienempää. On nättiä maisemaa kyllä. Reitti on ollut hyvin suhteellisen nopeasti ajettavaa ja tämmöstä kovaa pohjasta. Ei oo mitään mutaa eikä muuta pehmeitä. Tosiaan se kivikko tuossa on ainut haastavampi tähän mennessä. Mutta erittäin hyvä tämmönen niinku ensipuraisu punaisiin. Muutamia haastavia kohteita, mutta kuitenkin semmoinen, että tässä pääsee mukavasti eteenpäin ja päästään samalla niinku ihastelemaan maisemiakin ja ehtii vähän niinku nauttimaan tästä matkan teosta, että se ei ole sellaista jatkuvaa vääntämistä ja ähertämistä. Ja tosiaan täällä Mädissä niin muistaa sen vaan, että täällä ajetaan, niin tää ei ole mikään kilpailu eikä kisa. Jokainen saa ajaa omaa vauhtia. Tuo vetojärjestyshän on semmoinen, tai järjestelmä on sellainen, että jokainen pystyy ajaa omaa vauhtia, eikä tarvitse olla huolissaan siitä, että jäisi jälkeen tai ei löytä sitä mihin muut menee. Eli kun ajetaan sillä dynaamisella ajosysteemillä, niin siinä aina kun tulee tienhaara, niin siellä on joku odottamassa sua ja näyttämästä mihin suuntaan mennään. Koitin tuossa videolla selittää dynaamista ajomallia, mitä tuolla Mädissä käytetään, mutta akkua se loppui kesken. Tässäpä se nopeasti on tämmöisenä animaationa, eli matkaa lähdetään jonossa ja siitä kun tulee seuraava risteys, niin se vetäjä näyttää sitten kädellä, osoittaa sen paikan, mihin sun pitää jäädä, jos oot vetäjän takana. Sen jälkeen kaikki ohittaa sut, ja kun sä näet, että sweeperi tulee paikalle, niin sen jälkeen muuta kuin hyppää takaisin jonon jatkoksi,
niin että se sweeperi pysyy koko ajan siellä perässä ja viimeisenä ja auttaa muita. Jaahas, sitä ollaan ilta saunassa käyty ja nyt pitäisi vielä lähteä illalliselle. Kelihan on mitä parhain. Tässä oikein katsoo tässä näin, niin kuten näette, niin alkaa kesää painamaan. Tässä on poreiltu ja saunottu viimeisen päälle. Oikein mukavaa iltaa istua. Ja lähdin kävelee mökkiä kohti. Saa vielä repun sinne ennen kuin lähdetään sinne syömään. Täällähän on nyt tänä viikonloppuna niin V8 tapahtuma. Sanottiin, että tuossa parkkipaikalla niin huomaa tehdä jotain burnoutteja. Katsotaan sitten. No, itse ollaan ajamassa, niin ei näe. Hienoja vehkeitä. Katsotaanpa nyt miten tässä käy taas. Jaha. Kuti. Viedä yksi. No niin. Oikein hyvää huomenta. Aikainen moto Sappisen nappaa. Lähdössä Sappisen Tommin kanssa ja Mäkisen Jannen kanssa ajamaan. Punainen 1 ja 4 kohan se oli. En muista. Mutta vaihdettiin vähän suunnitelma, oli ajatusajassa koko päivän reitti, mutta ajettiin sitä viime vuonna, niin ajateltiin, että nyt käydään ajamassa noita lyhkäisempiä sitten. Ei mitään, tervetuloa tähän lauantai-päivään. Lauantai ja aamupalaa käyty. Aika lähtee kattelee reittiä. Tosiaan toi Sappisen Tommi ja Mäkisen Janne lähti mukaan. Ei tarvitse ihan yksin ajella. Ei pitkälle päästä. Kiertotie löydetty, niin tuolla meni tuo alkuperäinen reitti ja nyt menee tästä vierestä. Katsotaan miten tässä käy. Tää oli vissiin luvattu. Ai, hienoa pätkää. Vähän tämmöstä hienoppi hiekkasta metsäautotietä tässä heti sitten alussa, niin päästään tosta asutusalueelta pois, niin päästään tosi hauskoille pätkille heti alusta. Tämmöstä ei liian teknistä, mutta tosiaan niin tosi hauskaa tietä. Tässä on tosiaan melkoista hienoa pätkää. Tällainen maistuu itselle just. Otettu monta erhettä tässä jo. Ja aika haastavia kohtia. Kyllä lämmöt nousee meinaan. Melkoisilla urilla. Nyt on kyllä just semmoista taas, mistä ite tykkää. Tämmöstä kunnolla
metsittynyttä pätkää, niin näitä on mahtavaa ajaa. Ja sitten on vielä ylä- ja alamäkeä. Mennään nyt kattoo mitä täältäkin taas löytyy. Soratiellähän se olisi helppo mennä, mutta ei tämä polku ole joka mikään hankala ole. Kyllä tässä keskittyä saa ihan, että ei ole ihan semmonen läpiajetta hanatiskissä, vaan ihan niinku vähän kytkin kontrolliakin saa jo käyttää ja muuta ja katsoo tosiaan, että ei ole liian liukas tää homma. Todella hieno. Tässäkin niin nyt on ollut kuivaa. Ihan on, mutta tosiaan voi olla sitten jos sataa vettä, niin vähän pehmyt, mutta joitain osin. Mutta pääsääntöisesti näyttää olevan kuitenkin ihan hyvää kuntosta ja kova pohjasta taas tämäkin tie tässä. Mä ajattelin mennä tästä seuraavaksi pullakahville. Ei lähdetä mihinkään kunnon ruokailuun, vaan otetaan vähän sämpylää tai pullaa siinä. Ja sen jälkeen lähdetään sinne seuraavalle reitille ja käydään kattoo se sitten, että ei se tämä vielä ole. Seuraavalle reitille ja katsotaan sitten, että millainen se on ja katsotaan sitten saadaanko tälle päivälle vielä kolmaskin mahtumaan. No niin, sitä päivällinen. Täällä se tosimotoristi pärjää iltaan asti. Siellä on munkit ja kahvit. Sappinen hymyilee. Tässä näissä välipalakornerissa nyt, niin onko leipä mistään kotosi? Leipä on todella hyvä. Joo. Kaikki ainekset on tosi tuoreita ja tämmöistä sämpylä on hyvä. Näihin mä en ole vielä päässyt, mutta ne näyttää niin hyvältä ja mukava vihreä sisällä ja aika rauhallista, että pitää alkaa 5/5. Näin se on, aletaan syömään. Pikkusen väliä, että tuo pöly ei pääse ihan estämään kaikkea näkyitä. Tässä on tämmöistä pientä patikkoa, mutta tosiaan tämäkin aika kova pohja, niin onneksi niin silleen mukava ajaa. Jos on märkä, niin sit se voi olla haastavampi. Porukassa kannattaa aina vähän koittaa haastaa itsensä semmoista hommaa, mitä ei normaalisti ehkä uskaltaisi tehdä. Ja toinen homma, että ajaa semmoista vauhtia, mikä itsestä tuntuu hyvältä. Tää ei nyt olekaan ihan superpehmeissä kunnossa. Mennään kattoo mitä meillä täällä löytyy. Vai se pitää persen nostaa penkistä ja pikkuhiljaa sitten. Täältä pitäisi mennä joku polku. Tosta se lähtee. Tätä on tosiaan vähän tämmöstä, kun ei oo ajanut, niin sit sitä saa ihmetellä, että missä mennään. Mutta ne näyttää menevän semmoselle pätkälle, mikä on oikein maukas. Eikö se oli ylös vai tänne alas? No, aika meille kertoo sen sitten. Täältä ainakin pääsee. Aika jyrkkä! Ei oo, okei. Ei se ollut jyrkkä kun sanottava on, että hiki on saatu aikaiseksi. Toki kelikin on tosi lämmin, 24 tai jotain sellaista taitaa olla, niin on kyllä tosi kuuma. Mutta toisaalta sitten taas oikeinkin mukava tässä ajella. Ennemmin tällainen kuin vesisade.
oiku nousee hienosti korkealle. Ei mikään super vaikea, mutta just semmoista mukavaa. Myöskin vähän täällä puitten siipoksessa ei ole ihan niin kuuma kuin tuolla ihan pelkällä soratiellä. Tää on kyllä niinku oikein mukavaa. Tää on melko mielettömän hyvää pätkää kyllä. Kunnon vuoristorata meininki. Tässä ei niinku ei suoraa tietä oo eikä muuta. Tää on monennäköistä tiepintaa ja mennäänkö hykkyrän väkkyrät ympäriinsä. Mahtava viimeinen 20 kilometriä, niin on kyllä niinku kaikkea on. Ei mitään, ottakahan tää teidän ajolistalle, jos ootte punaisia ajamassa. Vahva suositus. Sitä oltais tässä autossa. Sehän tarkoittaa sitä, että ollaan matkalla kotia kohti. Meillä oli tosiaan alkuperäinen ajatus mulla oli olla sunnuntaihin asti, mutta nyt on lauantai-ilta. Ja ajattelin nyt lähteä ajaa kotia päin. Sen verran ollut kiirettä tuolla töissä joka paikassa, niin ajattelin, että ihan hyvä nukkua yksi yö kunnolla ennenkin taas mennään töihin. Mutta joo, tulihan tuota ajettua kuitenkin, että tänään aamulla 7 oltiin aamupalalla ja siitä lähdettiin ajelemaan. Ehdittiin pari reittiä siinä ajaa ja aika tyhjä on takki nyt, että ei ihan onko 2 reittiä päivässä vetää, niin ja mekin vaan syötiin siinä ihan nopeasti pullakahveet siinä välissä ja sitten taas jatkettiin seuraavalle ja mentiin vasta sen jälkeen syömään, niin nyt tuntuu, että aika hakattu olo. Mutta joo, mitäpä tuosta muuta sanoo. Tosiaan reitithän oli, tuossa videolla on varmaan jo monta kertaa sanottukin, niin 3 erittäin hyvä, jos tuut oransseista, niin ei isommille pyörille 3 on ihan hyvä. Sitä etti sitä 4, huomattavasti jo teknisempää, mutta ei mitään ylitsepääsemätöntä. Ja sitten oli tää 1 viimeisenä ja siinä niin voi että oli kyllä hyvää reittiä löydetty siihen loppuun. Mut siinäkin oli aika paljon semmosia hyvinkin teknisiä, riippuu vähän että kummin päin sitä reittiä ajaa, että isompia ylämäkiä, vähän kivikkopolkua ja kaikkea muuta löytyy. Osa niistä toki pystyy skippaamaan, osa ei. Mut niin se 1 kannattaa olla silleen, että siinä on sit jo vähän enemmän ajokokemusta, mutta ehdottoman hyvä reitti kyllä. Mutta sen pidemmittä löpinöittä päätellään tää video tähän. Nähdään Mädissä elokuun puolessa välissä ja ei mitään. Sinne siis. Se on morjes. Herää, sydän lyö, polut ja hiekkatiet seikkailu kutsuu KTM. 690 RJ, alamaa värisee, kesä tai talvi, mitä väliä, seikkailu täällä. Tuuli kasvoja hyväilee, vapaus huuma ja soratie seikkailun johtaa. Ei esteet pysäytä matkalaista. ADV Seeker on etsimässä uusia kokemuksia. Kun ADV Seeker pyöränsä käynnistää.